Ensi levy ja ensi suudelma muistetaan. Mikä oli sun ensimmäinen kosketus musiikkiin? No se tuli varmaan ihan pikku babynä. Mun isovanhempi on jäänyt kitaren, mandoliinen ja tuollaista. Mä halusin aina rämpyttää ja mä kuulin, kun muut soitti ympärille. Eli sä kuulit lapsuudessa sellaista musiikkia. Joo. Ja mistä bändeistä myöhemmin tuli sun idoleita? Elikkä missä on sun musiikilliset ruutsit? No se menee tietenkin. Mä kuulin paljon ihan pikkuskina, kun Mutsi liigas 50-luvun rockista ja kimmabändeistä. Ja mitä 60-luvun alussa sitten oli Beatles ja Stones ja kaikki nämä 50-luvun Little Richard, Chuck Berry, Vanhaa Bluesia, Howling Wolfia, Fajan puolet sitten tuli kaikki näitä Frank Sinatraa ja tuollaista. Pitääks paikkansa, että Pete Räkä Malmi keksi nimen Andy McCoy? Ei Andyks mua on kutsuttu skidestä asti, mutta McCoyn se keksi. Se oli tärkeä ihminen sulle, eikö sitä? Mä olin juuri muuttanut Stokiksen stadi. Mä en puhunut suomea yhtään. Ja. Se tuli myöhemmin. Mä opin sen kartsalla, mutta Pete oli muuttanut vuotta aikaisemmin Suomeen, koska se faija oli delannut. Faija oli britti. Ja se oli kasvanut Lontoossa, että meillä oli yhteinen kieli englantia. Ja mun isobroidi ja Pete puhuu, että ne panee bändin kassaan. Sitten ne etsi kitaristi ja loput mun isobroidi sanoi, ai niin mun pikkubroidi soittaa kitaraa, se on helvetin hyvä. Muiden ohella. Joo, ja Pete Malmi tuli tsiikaa ja sanoi, yeah, you're the real McCoy. Onko näissä nykybändeissä yhtään sellaista, mikä olisi kolahtanut sulle silleen, niin kuin nämä mainitut kolahti nuorena? No vika hyvä keikka, paras mitä mä oon varmaan nähnyt 5-6 vuoteen oli, kun mä mun vanha friendi Iggy Pop, jonka kanssa mä soitin jonkun vuoden myös, heitti keikan täällä. Ei mulla ole kolahtanut, mä en ole kuullut mitään, mitä mä pidän niin sanottuna uutena vallankumouksellina. Juttuna. Sitten ehkä NWA, Niggers with Attitude, Straight Outta Compton. Sen jälkeen ei juttunut mitään. Se on pysynyt aika laimeena. Ja nykyään mua auttaa päähän myös sitä, että kaikki bändit ne käyttää Pro Toolsia. Se avaa, että kaikki paskimmatkin muusikot saa hyvän soundin, mutta se ikävä juttu, että ne kaikki kuulostaa samanlaiset, sä et erota niinkö bändiä. Mun nuoruudessa erotit soundista, sä kuulit mikä bändi se oli heti, kun se tuli päälle. Se on kadonnut. Onko sulla näköpiirissä mitään sellaisia bändejä, jotka vois taas laittaa juhlat pystyyn, vai onko se ylipäätään mahdollista enää tämän päivän rock-bisneksessä? Jo tämän päivän bisnes on helvetin paljon rajoittuneempi. Millä tavalla? Se on niinkö kuin vinyylikaato. Kato nämä levyyhtiöt, ne oli tullut niin helvetin egotrippailijoiksi, että ne luuli, että se on loputon fyrkantulojuttu. Nykyään itse asiassa se Starvi-levyyhtiö. Oliko vinyyli hyvä formaatti sun mielestä? Että sehän oli 12 biisin formaatti ja sehän käytännössä rajoitti vaan taiteilijan vapautta, että sun pitää tehdä just määrätty määrä biisejä. Tämä internet myös, että esille tulee niin paljon kamaa, niin paljon musaa, että tulee liikaa informaatioita. Ennen kun oli nämä levyyhtiöt, oli jonkunlainen bullshit-filtteri. Nyt kaikki idiotit tekee levyjä. Sitten kun sä näet liven, sä oot vähän niin kuin eihän noin helvetti osaa edes soittaa. Yhtäältä sä oot hyötynyt hömppäjulkisuudesta. Toisaalta sä oot sun ehdottomuudella ja elämäntavoilla
tuhonnut projekteja, jossa on rahaa kiinni enemmän kuin Jari Arnion kukkapenkissä. Oletko koskaan ajatellut, että olisi voinut olla vähän sovinnaisempi, olisi voinut vetää vähän isimmin kamaa ja ottaa ne miljoonat, jotka sulle hanoruksen jälkeen oli tarjolla? Kyllä mä oon tehnyt paljon enemmän rahaa kuin moni näkee monessa. Mutta sulla on ollut mahdollisuudet parempaa, jos olisit ollut paremmin hallittavissa ja tehnyt ne 10 vuoden sopimukset. Minua mikään muu tiedät. Mä en syntynyt miksikään lukniksi. Ennen mä pidä siitä musassa, niin mitä helvettiä mä teen sen. Eli sä oot vähän niin kuin semmoinen rock'n'rollin villihevonen, että sä juokset omia latuja. Joo, mä oon aika ideologinen sen suhteen. Mä en lähde huoraamaan. Joo. Mä haluan tehdä jotain, millä on artistista arvoa. Joo. En mä halua ostajille ja faneille mitään skeidaa heittää. Sen loppujen lopuksi mikä puhuu puolesta? Musiikki. Sulla on korkea työmoraali siis? Joo. Mulla on niin sanottu jenkkiläinen työmoraali. Nuorempi jengi tuntee sut myös siitä, että sä jossain välissä käväsit Big Brother-talossa julkisellaisessa. Joo. Mitä helvettiä sä siellä teit? Mä olin ollut eläkkeellä. Mä otin tuossa 7,5 vuoden breikin. Mä en tein haastattelun. Mä haluan muistuttaa Jenni, että mä oon elossa. Mä olin siellä viikon. Mä en saa kertoa summaa sopimuksen vuoksi, mutta sen mä tein helvetisti rahaa. Mä muistutin Jenni siitä, että mä oon elossa. Mä oon ollut mukava sulle. Sä saat nyt olla mukava mulle. Mulla on tässä valmis levydiili. Ja siitä puuttuu ainoastaan Andy McCoyn palkkiovaatimus. Mä oon jopa väärentänyt sun nimmarin tähän. No se ei näytä mun kirjoita tähän jenkkidollareissa pienin summa, jolla saat valmis tekemään vielä yhden levyn ja yhden kiertuen Hanoi Rocksin kanssa. Ole hyvä. Siis mitä mä vaadin per bändiässä? Ei, kun summa ainoastaan. Siinä on kaikki jo valmiina tehty sun puolesta. Pitää laskea koko bändi. Kaikki on laskettu sun puolesta. Siis vaan mä henkilökohtaisesti. Siinä ainoastaan. Siitä ei puhuttu. Kaikki muut on hyväksynyt sen. Okei. Okay. Ja muista, kun paat nollia perään, että nyt ei puhuta mistään ruplista. Se on kuitenkin puolentoista. 1 250 000 dollaria on summa, jolla Andy kokoaa uudelleen Hanoi Rocks-yhtyeen. Tässä. Mua kiinnostaa se, mikä on Andy McCoyn suuden rahaa. Ja voiko rahan perässä ylipäätään juosta myymättä samalla itseä, kun puhutaan showbisneksestä? Paljon massia ei korvaa sitä, miksi mä oon rakentanut mun nimeni koko elämäni ajan. Ei siinä ole järkeä. Ei fyrkkä motivoinut mua ikinä. Mikä sinua eniten motivoi? Hyvät biisit tuoda maailmalle vähän iloa, että ne unohtaa mikä vitu. Kaiken mun skeidan, mitä ympäri palloa tapahtuu. Vaikka se on vaan 3 minuuttia, 4 minuuttia. Se voi tuoda helvetisti iloa ihmisiin. Sä kesällä Ruisrockissa kippasit putelin keskiketterää yön laulajan Olli Lindholmin päähän. Liittyykö tähän joku viesti vai oliko tämä ihan spontaani mielenilmaus? Se on täysviestiä. Se, joka ei osaa lukea sitä viestiä. Tässä on jäävä, joka tekee kaikkea, mitä mä oon vastaan. Se huoraa. Joo. Ja vittu sen egotrippailu, kun se iiglas kädet näin sulki silmässä. Mitä sä tarkoitat huoraamisella? Se oli inhottavaa. Mun oli pakko näyttää maailmalle. Vittu, mitä mieltä mä oon sit. No tuliko siitä mitään takahuoneflaidista, että Ollihan on aika, että se nostaa 3 mäkkoita penkistä. Se ois hävinnyt sen flaidiksi. Tsihko Dives Tinalo Kaajo, sä dikkaat mustalaisista. Varsinkin sä dikkaat Suomen mustalaisista ja se myös näkyy sun pukeutumisesta. Mikä sun eniten romaanikulttuurissa kiehtoo? Vapaus. No et sä siinä mitään yhtäläisyyksiä rock'n'rolliin, että siinä on musiikki, musikaalisuus, kiertolaisuus. Juuri noin 2 on erittäin iso pääpointteja, että se kiertolaisuus ja tietenkin musiikki. Mä soin romanikitaraa, flamenco, joo. Niin edelleen.
Niissä on erittäin paljon sama. Joo, ja tietty yhteiskunnan ulkopuolisuus. Että meillähän on, mustalaiset tuli Suomeen. Bändistä ja crewsta tuleeko oma heimo tai perhe. Et me katsotaan toistemme perään, eikä me oikein luoteta muihin ulkopuolelle, koska me tiedetään, että me ollaan muualla seuraavana päivänä. Joo. Missä sä oot oppinut maalaamaan? Tää on vähän tuntemattomampi kuulisuusta. Mä opiskelin klassista. Sä oot ollut koulussa? Joo, joo. Missä? Se alkoi tuossa Kasanen kadon, mikä vittu oli se Biorexin vieressä. Se oli sellainen mesta kuin Vapaa taidekoulu. Mä aloin käydä siellä iltakursseja, kun mä olin 3-14. Ja sitten se jatkuu Lontoossa. Mä menin sinne akatemiaan, missä mä en kyllä pysynyt kauan. Mut siellä fajaletti rahaa, kun ne luuli, että mä oon koulussa. Mä soitin eri bändien kanssa. Joo, se vähän kusetit. Joo. Mitä uskonto sulle merkitsee? Tärkeä juttu mun elämässä. Mä tuun täyteen sähkömaista fiilistä. Se on, kutsutaan pyhäksi hengeksi. Miten se näkyy sun taiteessa? Sen on pakko näkyä. Kyllä se näkyy. Olen me tehnyt monta niinkö Jeshua-aiheista niinkö taulua. Joo. No onko sulle maalaaminen, voiko se olla hengellinen kokemus samalla? Eikö meditointi ole rukoilu vähän kuin meditointia? Eli sä meet meditatiiviseen tilaan, kun sä maalaat? Joo, siis se ei ole niinkö ollaan studiossa tai lavalla. Studiossa sulla on kuitenkin pari tyyppiä ympäri lavalla, sulla voi olla satoja tuhansia ihmisiä yleisössä. Maalaaminen, sä oot siellä yksin. Tapahtuu sulle musiikin kanssa samaa? Joo, mä menen meditatiiviseen tilaan lavalla. No voiko siinä olla yksi salaisuus? Siinä menee pari biisiä, pääsee täysin siihen. Joo, ja sit alkaa niinku oma kiva. Joo. Motley Crue Nikki Sixx kuvaa kirjassaan heroinipäiväkirjat yhden savoksi sanottuna vituiksi menneen kamanhakureissun Andy McCoyn kanssa. Kerro mulle tää lyhyesti tää episodi. Ei se vituiksi mennyt. Me mentiin vaan sellaisen tosi slummimaisen mestaan. Kato, se jävä ilmestyi mun ovelle joskus puo 12 aikaa illalla. Silloin suuri osa diilareista, trokareiksi vai miksi haluat kutsua niitä, niin ne on jo goisaamassa ja ne on lopettaneet bisnekset. Se on aika vaikea löytää. Ei ollut kännyköitä niihin aikaan. Ja mä sain helvetin studi hyvää heroinia. Ja mä olin tottunut siihen. Mutta tää kundi ei. Mä sain kysyä paljon sä haluat. Mä varoitin sitä. Siis mä vedin omat ja fidet ja ei, mä haluan yhtä paljon kuin sä. Mä panin silti vaan puolet siitä, mitä mä olin vetänyt. Siis mä en halua nuo ongelmat. Se oli liikaa basistille? Se oli liikaa. Heti kun ne oli kaikki veressä, taju lähtee. Vittu, huulet alkoi muuttua siniseksi. Ja mä olin sen diiderin kanssa. Me hakattiin sen sydäntä, saatana. Ja Niki on iso jäämä. Vittu, kannettiin, juotettiin kahvia, heitettiin jääkylmään suihkuun. Se oli hirveä duoni, 2-3 tuntia saada, että se pysyy hereillä. Että sai, siitähän tuli legendaa sitten, että mä olisin mukaan hakannut sen pesistaakaan. Miksi mä olisin tehnyt sellaista? Sehän on ihan idioottimaista. Okei, jätetään legendat arvoisa. Nimi Hanoiroks tarkoittaa Vietnamissa jalostettua pinkkiä heroinia. Sä lopetit heroinin käytön vuonna 1996. Mikä on sun suhde päihteisiin tänä päivänä? Mä pysyn aika vihreän linjan. Sillä miten ihminen voi kieltää jotain, mikä Jumala on antanut. Ja Jumala on antanut joo, ja, myös päihteen. Ja joka on vielä Jenkkien tää Medical Department on tietää tällä hetkellä, että kannabis on ainoa lääke, joka toimii yli 200 sairauteen. Sä oot ollut lööppien kestosuosikki yli 30 vuoden ajan. Miten paljon sä suojelet sun omaa yksityisyyttä? Aika helvetisti. Niin kuin mä kysyin mun perheet jo
albumet, EKA-levyet, suosituksen haastattelun ja niin edelleen. Juttu oli, että ne ei halua julkisuutta, että mä oon suojellut niitä kaikilla tavoin. Ja sulla ei ole toimittajan numeroa tyyliä, että hei, nyt mä menen viinakauppaan. Ei todellakaan. Okay, ja mä en itse asiassa ikinä käy viinakaupassa. Että. No pitääkö tuosta vetää sellainen johtopäätös, että Andy McCoy elää ihan tavallista Andy McCoyn elämää, mutta se sattuu kiinnostamaan ihmisiä vähän normaalia. Joo, se ei ole mitä sanotaan. Suuri osa ihmisistä tekee. Mä elän taiteilijan. Joo, sun persoonaan ei ole ihan niin kuin 1 miljoonasta. Mä teen juuri mitä mä haluan. Mä elän vapaata elämää. Ja siihen kuuluu myös tämä lööppijulkisuus kaikki. Vittu, se lööppijulkisuus ja se roska on vaan sivuoireita. Joo. Mut sä totut kaikkeen. Ja tähän gameen ei kannata lähteä, ellei ole aika paksu nahka. Sieltä tulee niin paljon bullshittia, että mä olin välillä friendien kanssa suu auki itse, mitä helvettiä. No paljon näistä jutuista on totta, paljon skeidaa. Paljon, miten hyvin tämä pussikaljajulkisuus kuvaa sitä ändiä, joka sä oikeasti oot? Aika helvetin huonosti. Se on juuri tämä sosiaalipornon pressi. Mä uskon, että mun ei tarvi edes mainita tiettyjä lehtiä, varsinkin yksi. Mä haluan mainostaa, niin kaikki tietää kuitenkin, missä mä puhun. Vittu, onko se joku uutinen, jos joku jäbä käy kuselun nurkalla ja joku saattuu ottaa valokuvaa? Mun mielestä se ei ole uutinen. Jos sä oot tässä stadissa kasvanut, niin kyllä sä oot kussu jossain vaiheessa jonnekin nurkkaan. Sä oot Andy tehnyt elämässä ihmeellisiä asioita. Ja yksi ihmeellisimmistä on se, että sä pystyt vetämään jopa 3 pulloa Jack Danielsia yhden keikan aikana. Miten sä sen teet? Tota kutsutaan legendan rakentamiseksi. Esimerkiksi lava. Mä en oo sitten, kun mä olin 22, oikeastaan juonut viinaa yhtään. Se on se vanha trikki. Bourbon on ihan saman värissä kuin aistii. Niin kuin, kuulostaa huijaukselta. Joo, me tehdään se fuulosko. Miten sä teet sen? Kerro. Sä paat aistiita tyhjään JD-pullon, vedät sitä edes, vedät sen Flindon 5 minuutissa, heität sen ylös. Se kertoo, miten sä kasvatat legendaa. Mä en ole ainoa, joka on tehnyt sitä. Kerro jotain nimiä. Slash, sitä on tehnyt mä. Sitä on tehnyt Johnny Thunders, mun vaimon serkku. Se on ihan samannäköistä. On, no joo. Sitruuna jäätä. Maistuukin melkein samalle. Mm. Vähän näyttelyperäinen. Yes. Mä oon juubassa. Sitten ne ihmettelee, miten sä kävelet, vittu. Niin, niin, vetänyt 5 minuutista okay. Jack Finland, ei kukaan kävele. Me ollaan vieläkin tolpilla. Joo. Okei, okay. Tässä tuli taas yksi salaisuus sitten rikottua. Miten legendoi rakennetaan? Meillä on Andy pitkä päivä takana. Nyt on tullut aika esittää viimeinen kysymys. Minkälaisen jäljen sä haluat tänne itsestäsi jättää sen jälkeen, kun susta on päivä jättänyt ja jäljellä on enää legenda Andy McCoy? Mä haluan, että jengi muistaa, että mä toin niiden huumoria elämään, mä toin niiden viihdettä, mä toin niiden hauskoa, hyvä musiikki. Mikään roolihaama mä en ikinä halunnut olla. En edes julkis, mä halusin vaan soittaa. Mä oon elävä todiste, että miten rock'n'roll voi ottaa sut niinkö. Tällaisessa pikkukräntiskä stadi maailmanlaajuiseksi. Otetaan sille. Yeah, se on se jutun nimi. Hyvää krääsää. Vittu, sillä jos se tietäisi, että on jäätietä.